Mä olen täällä Jankan Lidlillä ja täältä on monesti löytynyt kaikkea hyvää settiä. Joskus Gifarin kanivlipullia on löytynyt ihan vitusti. Mut siis tässä on ainoa huono puoli, että tässä pitää vähän kiipeillä, mutta mä menen nyt leikkiin Spider-Mania ja katsotaan mitä löytyy. Kyllä se UP-rossilta hoituu tää homma. Niin, eli tää on tämmönen, no aika lailla kokonaan kanaverkon liitos, tää on tämmönen metallihäkkyrä roskis, mitä kivetät tolleen 3 metrin korkeuteen ja sitten rivahtaa tommosen paskan putken päältä ja no siellä se äijä kituu putken päällä. Tää onnistuu aika hyvin jo tästä Vanhalla tekijältä. ääni saa putkeen. Noniin. Valdo, heitäs taskulamppua. Tää on väärinpäin. Mitä näkyy? Vihanneksia. Tää on haisee. Irsolle ei kelpaa. Ei kelpaa, paska. Eli pelkkiä vihanneksia. Joo, sielläkin. Pelkkiä tomaatteja. Oi! Nyt löytyy jotain suurta. Eikö tää onks tää... Oi vittu, siinä on jotain paskaa. Tää on vaan leipää. No. Leipää ei salaattia. kelpaa, ei kelpaa. Mä luulin laaks pitkoks, mutta ei ollut. Mitäs siellä? Seittiä. Jotain salaattia. Sielläkin on vaan salaattia saatu. Nyt näyttää köyhältä. Meillä on 3 roskista enää jäljellä. Näyttää pahalta. Joku 4. 4. Siellä on banaaneja. Mustia banaaneita ja sitten jotain. Tää on niinku... Jotain vihreää. Jos joku tietää kadonneen kermaviilin metsästys, niin tää on kadonneen pitkon metsästys. Saat siinä Valdo editoida tätä paskaa. Joo, nimenomaan. Nyt näyttää köyhältä, eikö tuu mitään? Ei mitään. Onkohan täälläkään mitään? Se on kissa. Ei ollut. Täällä on pelkkiä vihanneksia kyllä nyt näyttää siltä. Ai. Ei, Paskareissu. Paskareissu. paskareissu, mutta tuli tehtyä. Täällä on, kannattaa jos käytte Lidlissä, Jankan Lidlissä, niin täällä on täällä roskiksen on tämmönen hieno taideteos. Se lukee vieläkin, että diskohäksy on paska. Ne tietää, ketkä tietää. Eli joo, siis me ollaan Senssillä menossa Epilän valintatalolle Dyykkaan. Sieltä löytyy aina ihan himona tavaraa. Toivottavasti se ei kukaan vienyt meidän ruokia. Mun muffinia saatana. Niin, myyjä meidän muffinit saatana. Niin, viime kerralla kun oltiin siinä, venailtiin 5 minuuttia, että se menee kiinni, niin se myyjä tulee sieltä 2 muovikassin kanssa painelee autoonsa. Eikä vienyt yhtään roskiin mitään, että saa nyt sitten nähdä, että jos siellä on sama myyjä, niin pitää kysästä, että heittäisikö se meille vähän pitkoa. Peace. Me ollaan täällä Kytiksellä vähän venataan, että milloin tulee myyjä heittää roskia. Ja täällä on Jesse ihan tunnelmissa. Niin. Meitsi on täällä, joo, eli siis mä istun tässä, meillä on onneksi tämmönen pahvilaatikko avattuna tälleen, niin tässä saa tämmösen muutaman metrin pituisen selkäliuskan. Eli voi liusua tonne ton rakennuksen alta helposti, niin ei mene vaatteet likaiseksi eikä kivet. Niin vähempi kitkaa ja niin, silleen nopeammin. Ei reikiä vaatteisia, nopeammin pääsee ja siistimpää ja näin poispäin. Ja tässä mä nyt venailen, että jos toi nyt tulis toi myyjä tuomaan tonne, se avaisi ton lukon tosta ja sit mä voisin olla tuolla sisällä ja pelästyttää sen vaikka tai jotain. Pientä jännitystä elämään, se on aina ihan hyvästä. Ekstreemiä tälleen Radio 3 kunniaksi. Siis niin kun... Tää on Jyri sulle omistettu tää pelätys. Tää on siis tosi dyykkaajan varustustavaroihin kuuluu tää tämmönen pahviliuska, hyvä taskulamppu ja kumihanskat, siis ne on tärkeitä, ettei tuu mitään. Ja nauhuri tietenkin. Nauhuri, tää on tärkeä. Joo, kumihanskat on silleen tärkeä, että vaikka niin kun itse tuotteessa ei olisi silleen mitään sotkevaa, niin siinä saattaa olla niin kuin joku pakkauksen ympärillä jotain smegmaa. Niin. Kyllä, no meitsi lähtee nyt tänne alaspäin. Ei soita. Joku sikiön arskat siellä. Sinne hyvin menee vaan. Älä istu sen sikiön päälle. Nirso luisuu vaan pahvia pitkin. Siellä menee. Salaman nopea äijä. Kohta pääsee seisomaan. Joo, hyvä. Mitkäs on fiilikset sisällä? Eli meitsi on nyt sisällä tässä ja nyt mä lähden kattoon mitä täältä löytyisi. Tässä on heti mä näen pippuri, tuore, vittu mä otan näitä kyllä. Ei saatan, pippurikastiketta siis. Mikä on 4 pakettia kun niitä on vai? On tässä vähän enemmänkin, katsotaan. Oi. Täällä on enemmän, täällä on grillikastiketta, pippurikastiketta. Oho. Siis eihän nää nyt pilalle mene. Tähän lisätään maitoa varmaan, niin tästä niin tulee hyvää kastiketta. Maitoa. Joo, otetaan nää kaikki. Joo, otetaan vaan. Heittäkääs pussukkaa. Joo, tänne vaan pussukkaa. Rossi ota. Kumman pussukan vai mikin? No, vittu kaikki.
Sinne kolahti pussukat. Sitten Mitäs siellä? maitoa, paprikaa, Ei paprikaa. lihalaatikkoa. Nirsolle ei kelpaa. Ei kelpaa. Mä itse hyppään ylös. Joo, hyppää. Siellä tulee seittiä mukana. Sheba. Kato jos ämmä tulee. Joo, koodisadan Alabama. Joo. Aldo, Joo. mut sä äänittää? Siis mä äänitän koko ajan täällä vittu. Täällä on makkaraa, Joo. nakkia. Kyllä. Otetaanko? Ota vaan. Joo, eli Atria suomalainen A-luokan nakki. Lauma. Otetaanko Toni nakitaan. Atrian hiilosmakkaraa? Joo, Makkarat menee aina. helposti. Pinaattilättyjä. Pidä vahtia vittu. Hei, Joo, no en mä vittu tiedä. En mä syö niitä. ottaako joku pinaattilättyjä? Mä en ota. Joo, ei oo takas. Joo. Sitten Tulis muffin ja saa. Niin, saat saada. pekoninakkeja. Laita tulee vaan. Joo. Pekoni kelpaa aina. 1, 2, Niin kun ne nissit ei ottanut näitä. Niin, ei kelpaa nistille. Täällä on siis tosiaan meitä ennen pari semmoista Rakkaa, mitä mä löysin? narkomaanin näköistä Pitko! henkilöä. Isoäidin paratiisipitko! Oh! Jumalauma! Pitko! Oh! Tänään on pitko-bileet! Mitä vittua? Pitko! Ottaako joku Reino lenkkiä? Joo, antaa tulla. Niin siis täällä on niinku monta kiloa tätä nakkia nyt. On tää ainakin 3 kiloa Se varmaan. on ihan helvetistä. Ihan saatanasti nakkia. Ja pitko! Jumalauma. Paratiisipitkoa. Se on sitä parasta. Hevi voi kierrä pitkon jälkeen parasta pitkoa. Koodisana on Alabama. Niin mitä vittua. Ei se varmaan vielä. No tossa vielä lisää nakkia. Täällä mitään torjunta-aineita on. Niin siis tää Nisti tuli äsken kertoa, että täällä on jotain torjunta-aineita roskiksessa lisätty. Että se on vaikeuttaa tätä dyykkausta, mutta mä en tiedä mitä ne torjunta-aineet Se oli on. niin aineissa se No niin se on kyllä totta kai. Meitsi tulee nyt pois. Joo, tuu vaan. Kyseinen naishenkilö oli luultavasti humausaineiden vaikutuksen alaisena. Joka on kiellettyä ja epäsopivaa. Joten älkää kokeilko huumeita. Tää on drugs. Niin, siis tää on tämmönen valistus, niin kun, vähän siis valistetaan nyt samalla huumeiden vastaisesti Niin. Mut viskiä voi juoda. Joo, siis viski on aina jees, että viskiä saa juoda aina. Viskiä pitää juoda aina. Aliaskorttia taskussa. Joo. Siis se Se on niin onnistunut juhla. ilta silloin kun on viskipullo vieressä ja sitten vähän aliaskorttia taskussa. Ja Hitler-viikset. Meitsi tuli tuolta. Noniin. Nyt on niinku hyvät fiilikset, saatiin 1 pitko sentään. Jep. Ja vähän nakkia ja tommosta, Niin että varmaan joku 3 kiloa nakkeja lävähti sieltä. Te oot ihan kunnon satsit lihaa. siis siellä olisi ollut enemmänkin kaiken näköistä kinkkua ja tämmöstä, mutta ei otettu kun Niin Nirsolle ei Jätettiin kelpaa. vähän muillekin. Joo. Valtteri panosti tähän sen radiotyöhön. Se osti 4 € uudet patterit, koska Sivastako ei saanut muualta pattereita enää. Jyri painanut patterit tälle tähän laitteeseen. Niin, tästä oikeesti niinku patterit 1 tolppaa ja sit sammu saatana. Saat mulle auki 4 € nyt. Rossi meinas saada turpaansa ja Oli parttivalto. Eli nyt ollaan täällä Puutarhakadun siivalla tämmönen kunnon pärinä päällä täällä. Joku vitunmoinen hökkeli. Ja sitten toi Jesse ja jonkun tytyn kanssa tekstaa, niin se ei tullut tänne. Meillä on valo. Ei muuten vittu oo. Mä näytän känkästä. Se on hyvä asia. Ei mitään. Ei vittu mitään. Se on ihan tyhjä. Mitä saatana. Niin. No niin se pysyy siinä. Auki. Siellä ei oo vittu mitään. Onko se joku vittu viili, mutta On se ei jotain. viiliin kosketa. Ei. Niin no tää ei oo kyllä vielä mennyt kiinni tää kauppa, että sekin voi olla osa syy asiaan. Se vai? joo, eli niin köyhää reissua niin on ollut, ei tullut yhtään mitään ja Tivoliin on tommonen 200 metrin jono. Ei saatana. Onneksi ei olla menossa Tivoliin vaan. Tykkö. Mennään varmaan tästä Heselle. Vai? Joo, todennäköisesti Heeselle Jos siellä on jostain burgeria.
Mikä se on? Lialahti? Onko se Lialahti? Siis tarkoita Arttu Häkkilää. Oh! Syötämään burgeria. No voihan sekin syödä. Tää on niin häröä. Valta saat oikeesti editoida näitä sitten pois vähän. Ei. Pistät nää vaan yhteen putkeen ja sitten silleen lähtee. Häh? Kun mä auksin oven. Nyt varmaan. Ui saa, mikä se oli? Patterit, saatana. Jyrskän patterit, tyhjät patterit vittu. Jätti meille saatana, mikä ansa, jyrskä ansa, saatana. Jyri, tää on sun kunniaksi tää biisi. Me ollaan nyt onks tää Lialahteen? Lialahden Hesburgerilla tässä on lukko, mutta venää. Joo, eli tän lukon kun potkaisee, niin tää yleensä saa auki. Noin, nyt se aukesi tästä sopivasti. Tää on tälleen avuliaasti Valot laitettu. On siellä burgereita. On burgeria. On siinä. Kerroshampurilaista ja juustoa. Eli juustohampurilaista löytyy, kerroshampurilaista löytyy kaikki papereissa tietenkin. Valdo, pidätkö mikkiä jos meitsi nurkkiin? Äijät sorkkii. Meitsi Nurkkii. nurkkiin. Tää on ihan mun suosikki apajia. Niin, äijä vetää kylmänä vithy. Joo. Siitä vain juustoa on apa. burgeria, joo. Mut juustosta tykkään niin paljon, mutta siellä on toi... Niin kerrosburger on Kerros. paras burger. Niin on. Tahtoisin vain burger. Otatko toisen? Se on vaan vähän kahvipuruissa. Mä otan yhden kerroksen. Joo, ei tää vittu. Otatko kukaan antaa juustoa? Mä vittu se on. Ei tarvi. Ei tää vittu, mä oon niin nirsoja. Mä kyllä tästä kerrosburgerista vähän myöhemmin, jos löytyy vielä. Potkastaan kiinni. Tän takia kannattaa tulla aina dyykkaan nälkäisen, jos löytyy just tämmöstä jotain tyyliin burgeria. Niin. Sitten nää voi vetää tässä matkalla ja... Tää on ilmasta safkaa, niin mikäs siitä? Niin jumalauun. Mutta siis, nyt me jatketaan matkaa, että hyvästi Jyri. Joo, me ollaan menossa nyt Tullintorin S-Markettiin. Tänne pitää kiivetä vähän aidan ylitte. Toivottavasti tuolta saa ruokaa. Tää on jokaisen dyykkäin unelma. Täällä on aina jotain. Täällä on tällainen iso... Ilmainen tankki, joka on niinku silleen, siinä on semmonen niinku jääkaappisysteemi. Joo, siis täällä on sellainen, jos tiedätte, nää pahvinkeräys, sellaisia isoja metallisia, varmaan 5 metriä pitkiä semmosia juttuja. Semmosia hienoja juttuja, mihin voi heittää niitä, niin täällä on semmonen ja siinä on vielä joku jäähdytyssysteemi, että ne ruoat ei rupee haisee ja mätäneen siellä. Ja tässä on tällainen joku 4 metrin aita ja metsi kiipeen yhdellä kädellä tätä, kun mä pidän toisella kädellä tätä mikkiä. Että ei saatana. Toivottavasti. Ai vittu! Ai saatana kassit! Noin, pääsin yhdellä kädellä alas. Jumalauta maankaan. Niin. No nyt syttyy valot tänne. Täällä haisee kyllä paska. Huomaksen koti täällä. Mieti kun tää meneekin radioon. Täällä haisee kyllä paska joo, mutta... Ei se on niin justiinsa. Katsotaan ja täällä löytyy. Avaa noin, hei. Miina dyykkaa noista aina. Avakkaa ne nyt. Se on joku hyökkää kimppuun saada. Joo, katsota kärpäsiä. Mitä vittua? Seuraava. Kyllä sä et vittu avaat sen. Mä yleensä hyökkää vai vittu mitä jos löytyy. Mitäs siellä pitko?
Ei, siis Joku raja flippoillakin saa. Ei mikä vittu, on tyhjennetty. Onko? Mitä vittu? Voi vittu. On tuolla Karjalan piirakoita ja leipää ja Joo, eli siis pari leipää, Karjalan piirakkaa, patonkia. patonkia on... Hedelmiä joka vitun väriä. Tää on oikeesti tyhjennetty, mitä vittua? Yleensä tää on ihan vitun täynnä, mutta sitten joku... Hei, mitäs noin on? Munkkeja? On muuten. Munkkeja, Tää saatana. on munkkeja tuolta. Pidät sä mikkiä, jos mä yritän? Joo, äijä ryömii sinne. Nyt Jesse kerää rohkeutta ja kohta lähtee ryömiin vähän tonne tankin perällä. Muffinien toivossa, ei kun vitun donitsien toivossa. Sieltä tulee donitsia, jumalauma! Munkkia. Mitä nää on? Luetaan. Nää on Jussi Hannan leipää, hillomunkkeja, 5 kappaletta. Noniin, jumalauma. Kyllä näilläkin elää viikon jo. Ei. Mites tää? Ei sielläkään ollut Varmaan silleen... 8 banaania. Joo, tuolla on mustia banaaneita. Makaronia. Kyllä tää on pakko katsoa nää kaksi. Ei vittu katsota. Kyllä me katsotaan. Ok, Radio 3 kunniaksi. Yritän sulle. Tää haju on ihan tajua. Silleen niinku pahempi kuin Tuomaksen vaimari. Siis tää oikeesti tää on tämmönen märäntynyt ruumis. Täällä on ihan Niin. varmasti joku kuollut ruumis. Sitten tälleen menee ihan vitusti kärpäseen kun avaa tommosen luukun. Joo, ei oo mitään. Ei oo mitään. Hyi saatana. Ja matka jatkuu sitten 5 hillomunkkia rikkaampana. Että hyvää puuta. Joo, eli siis ei löytynyt mitään Tullintorin S-Marketilta. Haju oli sittenkin... No siis no löytyi... No joo, no 5 munkkia, mutta ei mitään ihmeempää, mut siis... Yleensä löytyy paljon enemmän, mutta Joo. sit oli tyhjennetty toi tankki. Se oli aika lailla hiljattain. Mut siis haju oli karmivampi kyllä kuin niinku missään ikinä. Siis se oli sellainen kuin Tuomas olisi mädäntynyt johonkin. Tuomas olisi kuollut. Niin, Semmonen tuoksu. kyllä. On niin hyvä inside-läppä, että ei tätä kukaan muu tajua, mutta Jyri tajuaa. Saat aina tätä kuuntelee niinku ikinä. Mulla on vittuakaan väliä, mitä... Tää menee johonkin X-Fileseihin toivottavasti tää. Äis poistetaan heti kun sä oot kuullut. Joo, mutta seuraavaksi oisko Härmälää? Joo, Härmälän Hese. On varmaan seura. Se on Hatanpää. Hatanpää. Hatanpää Hese. Joo, eli nyt on paskat fiilikset. Me tultiin tähän Lokomon kadun Hesburgerille ja meidän roskis on vittu viety. Niin, siis tässä on niinku tämmönen tyhjä läntti siinä kohta, missä oli ennen roskis. Ei siis se on vittu viety koko paska. Eli niinku mitä vittua. Ei saatana. Rossi, mitkä on fiilikset? No kyllähän se vituttaa. Ja aamulla oli kiva tulla tyykkaamaan, mutta nyt vituttaa. Se oli semmonen ihan kunnon hökkeli, semmonen kunnon kaatos ehkä semmonen vitumoinen... Semmonen rakennus. Ihan niinku rakennus, mut siis se on kadonnut vittu. Että niinku mitä vittua. Siis ei mulla niinku muuta tähän asiaan lisättävää. Että nyt vaan vituttaa. Vituttaa. Niin, mitä vittua. Saatana. Joo, nyt tultiin tää Härmälän... Venakkaas hetki, hei. Valdo, onks tää Siva vai Sale? Siva. En mä tiedä vittu. No jompikumpi, Siva tai Sale, ei sillä varmaan niin väliä. Täällä on yksi biojäteastia. Nyt menee piikille vähän, noniin. Purjoo, viinirypäleitä ja joku salaatti, mutta... Sarjosten jauhelihapizza. Otatko roiskeläpän, Valdo? Roiskeläppä. Mua lauma. Ajanko töötti sen kunniaksi? Pistä tööttiä. Mua lauma! Joo, Se on vähän märkä, kun toi on märkä toi vitun roskis. Joo, mä katsoin täällä lisää. Joo, ei oo oikeastaan muuta. No yksi jauheliha roiskeläppä saatiin. Meidän matka jatkuu tästä varmaan no nyt kuuluu popit taustalla, mutta siis meidän matka jatkuu tästä varmaan Tammelan valintatalolle tai johonkin vielä. Ja sitten voi olla, että Lukonmäen Siva ja sit varmaan kotiin nukkuu. Siis joo, me ollaan just lähdössä tästä äskeisestä paikasta. Täällä on porukka varmaan nukkuu, täällä on omakotitaloja, niin Valtteri vaan vetää täällä vittu töötti pohjassa. Tööt! Pistä vähän. Aina sitten kun tulee Mission räppäri kohta. Joudut ottaa hetken. Joo, pitää ottaa. Tulee sitten vähän fiilis. Tätä voi vaikka editoida tästä pois. Joo.
Missä sä tois, joka ottaa poskee, ottaa koskee, on rohkee, on niin paksut pohkeet. Nyt varmaan on voima potkasta punat tuhjuks ja sotkee mun beatbox. Niin et se sanoo box. Kuule se vähän musaa Jyrskä nytte. Meitsi on räppäri. Ota painuka vittuun. Meitsi on räppäri. Ota painuka vittuun. Parantaa tapansa kun Joo, me ollaan nyt nesteellä täällä tankilla ja Valdo käy vähän tankkaa, me heittää vähän leveä. Joo, tän takia käydään tankilla, että saadaan tää vitun työ tehtyä. Täällä on minuutti 30 vielä aikaa tähän paskaan. Ja Valdo on nyt tankilla ja me mennään tän jälkeen heittää Rossi kotiin ja sitten Lukonmäen Siva ja sit meitsi menee kotiin ja Valdo lähtee syömään pullaa. Valdo on niin hurja jääpä, se vetää Hervannan valtaväylä, onks tässä valtaväylää vielä? Joo, valtaväylällä 70 räätys, niin jäpä vetää 80, niin hullu jätkä siis. Jumalauva mikä äijä. 85 huippu. Oi. Silloin kun mentiin Mikkeliin, niin vaihdettiin 140 clear rupes haisee. Mut nyt loppuu aika, moro! Joo, eli nopeasti tälleen. Me käytiin Lukonmäen Sivalla. Oli ihan onnistunut reissu. Tuli minuutti pihvejä, possua, viljaporsasta, kaikkea tollasta. Lihaa on varmaan joku 3 kiloa. Kyllä tossa oli ihan reilusti lihaa. Varmaan. Ja sitten muutama joku tupla barbecue sandwichi Valtterille iltapalaksi. Joo. Ja ei tässä nyt sitten... Niin, ja sitten koko illalta silleen ehkä 7 kiloa lihaa kokonaisuudessaan ja 1 pullavitko ja jotain munkkeja. Sillä ihan jeesiltä. Ne kidnappaa sun lutkan. Ei kande käyttää liian paljastavaa mekkoa. Nää Sivan kulmat muistuttaa Brasilian gettoa. Tunnelma ei missään kirempi. Sun pitää olla Lasse Pireni. Jos haluut karkuun, nyt ulvoo sireenit. Suomen ryöstetty, Suomen ryöstetty. Suomen ryöstetty, Siva Suomen ryöstetty. Suomen ryöstetty, Suomen ryöstetty. Suomen ryöstetty, Siva Suomen ryöstetty.